Puhun erään rakkauden menneistä. Puhun päivistä, jolloin olin itsekin rakkaudella ristiinnaulittu. Ja kuinka ristiinnaulittujen leuat menivät suloisesti kivusta paikoiltaan. Risti on rakkautta. Vai onko rakkaus risti? Joka tapauksessa marttyyreitä on ollut aina. Puhuttaessa rakkaudesta ruoska on halu olla unohtamatta. Uskaltamatta vieläkään tunnustella, kuinka syvältä naulojen päät tulevat kämmenselässä. Puhuttaessa erään rakkauden menneestä ovat tulevat päivät sorkkarautaa, jolla poistaa naulat kehosta.